Hyvät uudet professorit, hyvä juhlaväki, dear new professors, dear guests. Minulla on ilo yliopiston johdon puolesta tuoda tervehdys tähän perinteikkääseen juhlaan. Elämme koko maapalloa ravistavien muutosten aikaa. Koronapandemia konkretisoi taudin aiheuttajien salaman nopean leviämisen kaikkialle ja yhteiskuntien pysähtymisen. Todistamme geopoliittista uudelleenorientoitumista niin Venäjän hyökkäyssodan myötä kuin myös maailmanherruuden uudelleenorientaatiota. Ja kaikkein tärkeimpänä elämme ilmastonmuutoksen keskellä. Edessämme on peruuttamattomia ihmisen aiheuttamia muutoksia, mutta toivottavasti myös kyvykkyyttä lieventää ainakin osaa niistä. It is a special pleasure to bring the greetings of the university's leadership to this celebration. We live in a strongly changing world, as witnessed by the corona pandemic, the geopolitical crisis fueled by Russia's war against Ukraine, and the by now unavoidable climate crisis. Suomessa vallitsee laaja ymmärrys siitä, että tiedettä ja tutkimusta tarvitaan osaamisen ja koulutuksen perustana sekä innovaatioiden lähteenä. In Finland we have a broadly shared understanding of the vital role of science and research as the basis for a knowledge-based society and source of innovations. Parlamentaarisessa yhteistyössä on hienolla tavalla sovittu pitkäjänteisestä yli hallituskausien ulottuvasta tiedepolitiikasta. Viime vuonna voimaan astuneen rahoituslain mukaan tutkimus- ja kehitystoiminnan rahoitusta kasvatetaan nykytasosta, joka on jäänyt jälkeen verrokkimaista ollen nyt alle 3% bruttokansantuotteesta 4% tasolle vuoteen 2030 mennessä. Pääministeri Petteri Orpon hallitus on esimerkillisesti toteuttamassa rahoituslain täytäntöönpanoa, ja tämän seurauksena valtion tutkimus- ja kehitysrahoitus kasvaa 280 miljoonaa euroa vuosittain. Tiedämme kaikki, että maan hallitus joutuu sopeuttamaan kuluja merkittävästi, ja tämän kuun kehysriihessä nähdään, miten sopeutustoimet vaikuttavat yliopistosektorille. Recently a parliamentary agreement on long-term science policy has been achieved, with an aim to increase research and development funding to 4% of gross national productivity by 2030. Let's hope that even in the face of a major national budget deficit, this positive R&D funding plan will be carried out. Useita yliopistojen kannalta merkittäviä asioita tapahtuu tänä vuonna. Parhaillaan on haussa suuri joukko väitöskirjatutkijan vakansseja, jotka ovat osa kansallista tohtorikoulutuksen tehostamista ja linkittämistä yhteiskunnan osaajatarpeisiin. Oulun yliopisto sai 98 000 vakanssista. Kuukausi sitten käynnistyi yliopistojen tutkimuksen profilaatio-ohjelman 8. hakukierros. Olemme menestyneet profilaatio-ohjelmassa varsin hyvin ja toivottavasti myös tässä uusimmassa haussa. Parhaillaan käynnissä on myös kansallinen tutkimusinfrastruktuurien tiekarttahaku, johon tulemme vahvasti osallistumaan. Haussa menestyminen on erittäin tärkeää, sillä kartalle hyväksytään aiempaa vähemmän infrastruktuureja ja samalla päätetään niiden 5 vuoden rahoituksesta. Syksyllä puolestaan käynnistyy äärimmäisen kilpailtu Suomen Akatemian tutkimuksen huippuyksikköohjelman haku. This year is very busy for us on account of several national activities, including the start of a large program to increase doctoral training, participation in profiling of the research of the universities, and in building the next research infrastructure roadmap, and applying next fall for the Finnish Research Council's Centers of Excellence. Oulun yliopiston tieteellinen asema on hienosti vahvistunut viime vuosina, ja tunnuslukumme ovat paremmat kuin koskaan aiemmin. Tieteellinen julkaisutuotantomme on ennätystasolla.
Olemme profiloituneet tutkimuksellisesti kolmen parhaan yliopiston joukkoon ulkopuolisen arvion perusteella. Ja kilpailtu täydentävä rahoituksemme sekä Suomen Akatemiasta että EU:sta on vahvistunut merkittävästi. Hienona onnistumisena viime syksyltä on menestys Suomen Akatemian neljännessä lippulaivahaussa. The University of Oulu has markedly strengthened its scientific position as witnessed by increased publication numbers and external competitive funding as well as in scientific profiling of the, among the Finnish universities. Hyvät uudet professorit, yliopistolain mukaan tehtävänänne on harjoittaa ja ohjata tieteellistä tutkimusta tai taiteellista työtä, antaa siihen perustuvaa opetusta ja seurata tieteen tai taiteen kehitystä sekä osallistua alallaan yhteiskunnalliseen vuorovaikutukseen ja kansainväliseen yhteistyöhön. Dear professors, you have the leading task in the university in carrying out and supervising scientific research, provide education related to your work, and participate in societal interaction and international cooperation. Lämpimät onnittelut saavutuksistanne ja onnea vaativalle työllenne jatkossa. My warmest congratulations for your achievements and good luck for your work in the future. Seuraavaksi esittelen ensimmäisen professoriluennon pitäjän. Professori Matti Muhos toimii Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutin johtajan tehtävässä. Muhos on kotoisin Jyväskylästä ja kirjoitti ylioppilaaksi Jyväskylän lyseosta vuonna 1998. Hän aloitti Oulun yliopiston teknillisessä tiedekunnassa tuotantotalouden opinnot, josta valmistui 2004 diplomi-insinööriksi. Työskenneltyään useamman vuoden opetus- ja tutkimustehtävissä Muhos valmistui tekniikan tohtoriksi tuotantotalouden oppialalta 2011. Väitöksen jälkeen Muhos aloitti työt mikroyrittäjyyden tutkimusjohtajan tehtävässä Kerttu Saalasti-instituutissa ja sittemmin hän perusti mikroyrittäjyyskeskus MicroEntren, joka on tunnettu alueellisesti, kansallisesti ja kansainvälisesti verkottuneesta tutkimustoiminnasta. Muhos nimitettiin vuonna 2015 teknologialiiketoiminnan dosentiksi Jyväskylän yliopistossa. Ja hän toimi Jyväskylässä tutkimusjohtajana ja osa-aikaisena tutkimusprofessorina. Vuonna 2018 Muhos nimitettiin Kerttu Saalasti-instituutin johtajan tehtävään. Oulun eteläisellä alueella sijaitseva instituutti tuottaa yhteiskunnallisesti vaikuttavaa tutkimusta, osaamista ja ratkaisuja mikroyrittäjyyden, alueellisen erinomaisuuden ja tulevaisuuden tuotantoteknologioiden näkökulmasta. Instituutti vastaa osaltaan opetus- ja kulttuuriministeriön Oulun yliopistolle osoittamasta mikroyrittäjyyden tutkimuksen ja koulutuksen valtakunnallisesta tehtävästä. Muhoksen johdolla instituutti on saavuttanut vakaan kasvu-uran tutkimuksen, koulutuksen ja yhteiskunnallisen vaikuttamisen mittareilla mitattuna. Muhos on toteuttanut uransa aikana useita kansainvälisiä tutkimusvierailuja Taimaassa, Yhdysvalloissa ja Brasiliassa ja hiljattain kaikki Pohjoismaat sisältäneen tutkijavierailusarjan. Viime vuonna Muhos nimitettiin kasvun johtamisen, uudistuvan liiketoiminnan ja digitalisaation professoriksi. Ja kohta kuulemmekin hänen tutkimuksensa kohteista tarkemmin. Muhos toimii aktiivisesti kansainvälisten tiedejulkaisujen eri tehtävissä ja tämän vuoden alussa hän vastaanotti International Journal of Management and Enterprise Development tiedejulkaisun vastaavan päätoimittajan tehtävän. Muhos toimii aktiivisesti myös yhteiskunnallisen vaikuttamisen saralla, tästä esimerkkinä jäsenyys valtioneuvoston asettamassa yrittäjyyden neuvottelukunnassa, jonka tehtävänä on toimia neuvonantavana elimenä yrittäjyyteen liittyvissä strategisissa kokonaisuuksissa. Muhoksen perheeseen kuuluu vaimon lisäksi 14- ja 17-vuotiaat tytöt, perheen kanssa mökkeily,
Matkustamisen lisäksi Muhos harrastaa monipuolisesti muun muassa liikuntaa, kalastusta, valokuvausta, lukemista, retkeilyä ja vapaaehtoistoimintaa. Matti, ole hyvä. Arvoisa tutkimusrehtori, dekaanit, kollegat, naiset ja herrat. Arkikielessä yrityksen kasvulla viitataan usein yritysten liikevaihdon ja henkilöstömäärän kasvuun. Myös lukuisia muita mittareita käytetään, onhan kasvu moninainen ilmiö. Yritysten kasvua ja kasvun johtamista voidaan tutkia monista eri näkökulmista. Omassa tutkimuksessani olen keskittynyt kasvun johtamiseen erityisesti prosessinäkökulmasta. Olen kiinnostunut muun muassa siitä, millaisia malleja alan tutkimuskirjallisuus tarjoaa kasvun johtamisen tueksi. Mitä erityispiirteitä johtamiseen liittyy erilaisissa konteksteissa? Mitä kasvavassa yrityksessä tapahtuu ja kuinka toimivan johdon prioriteetit muuttuvat yrityksen kasvaessa? Sekä mihin toimivan johdon tulisi kiinnittää huomiota kasvavassa yrityksessä? Yritysten kasvun johtamisessa kontekstilla on todellakin väliä. Kontekstin huomioiva tutkimus avaa uusia näkökulmia kasvun johtamista käsittelevään liikkeenjohdon tutkimuskirjallisuuteen ja käytännön toimijoille. Yritykset kasvavat muun muassa eri maissa ja kulttuurillisissa konteksteissa, kasvukeskuksissa ja harvaan asutuilla alueilla, teknologia- ja palvelusektorilla sekä näiden eri yhdistelmissä sekä lukuisilla eri toimialoilla. Konteksti vaikuttaa kasvun johtamisen erityispiirteisiin. Myös yrittäjän ominaisuuksilla on merkitystä. Olemme tutkineet kasvun johtamisen prosessia ja erityispiirteitä useissa eri konteksteissa. Aloitimme 15 vuotta sitten avaamalla tapaustutkimusten avulla teknologiayritysten johdon kokemuksia kasvun johtamisesta Suomessa, Thaimaassa, Taiwanissa ja Yhdysvalloissa. Taustalla oli laaja kirjallisuuskatsaus yritysten kasvuvaiheita luotaavaan tutkimukseen, jonka tuloksia vertasimme liikkeenjohdon käytännön kokemuksiin. Oli mielenkiintoista oppia uutta kulttuurin ja liiketoimintaympäristön vaikutuksesta kasvun johtamiseen. Tuolloin Suomen osaamisorientoituneessa toimintaympäristössä yritysjohto antoi painoarvoa tuotteistamiselle samaan aikaan, kun Thaimaassa ja Taiwanissa painotettiin verkostoja ja Yhdysvalloissa kaupallistamista. Piakkoin tämän jälkeen tarkensimme myös palveluyritysten näkökulmaa tutkimalla kasvun johtamisen prioriteetteja digitaalisia terveyspalveluja tuottavissa startup-yrityksissä Suomessa, Ruotsissa ja Yhdysvalloissa. Niistä lähtökohdista olemme vuosien saatossa laajentaneet kasvun johtamisen tutkimusta lukuisiin erilaisiin konteksteihin laajassa kansainvälisessä yhteistyöverkostossa. Paraikaa työpöydälläni on Pohjoismaat kattava Z-sukupolven digitaalisten startup-yritysten kasvun prioriteetteihin keskittyvä tutkimus, johon on kuulunut viime vuoden puolella toteuttamani 4 tutkimusvierailua Islantiin, Tanskaan, Norjaan ja Ruotsiin. Näiden vierailujen ja Suomen haastattelujen tuloksena kootaan ja analysoidaan 40 haastattelua kattava pohjoismainen aineisto. Alustavien havaintojen perusteella kasvu näyttäytyy näille nuorille yrittäjille mahdollisuutena toteuttaa heille tärkeitä unelmia, jotka yllättävän usein liittyvät YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin. Siis aikamme suurin haasteisiin, aina ilmastonmuutoksesta tasa-arvokysymyksiin. Pohjoismaat pärjäävät erinomaisesti monilla YK:n kestävän kehityksen mittareilla. Näyttäisi siltä, että näissä maissa kasvaneet nuoret yrittäjät haluavat olla yrittäjyyden ja kasvun kautta toteuttamassa näitä tärkeitä tavoitteita. Onkin yhteiskunnallisesti erittäin tärkeää tarjota heille onnistumisen edellytykset. Juuri nyt tutkin myös pakolaistaustaisten yrittäjien kasvun johtamista heidän uusissa kotimaissaan. Viime aikoina olemme tuottaneet myös useita yritysten kasvua luotaavia kyselyjä ja datapohjaisia tutkimuskokonaisuuksia kansainvälisellä, kansallisella
ja alueellisella tasolla. Näistä esimerkkinä osallistuminen kansainvälistä yrittäjyysilmastoa luotaavaan Global Entrepreneurship Monitor-tutkimukseen. Tavoitteena näissä on tuottaa ajantasaista tilannekuvaa päättäjille. On tärkeää, että yritysten kasvun edistämiseen tähtäävät yhteiskunnalliset ratkaisut perustuvat tutkittuun tietoon. On myös tärkeää tuottaa kansainvälisesti vertailukelpoinen tilannekuva päätöksenteon tueksi. On olennaista tietää, missä meillä mennään verrokkimaihimme nähden. Olen ollut vuodesta 2022 jäsenenä yrittäjyyden neuvottelukunnassa, joka on Suomen hallituksen asettama ylihallituskautinen neuvoa antava elin Suomen yrittäjyysstrategiaan liittyvissä linjauksissa. Yrittäjyys ja yritysten kannattava kasvu muodostavat hyvinvointimme kivijalan. Suomen yrittäjyysstrategiassa on uuden kasvun kannalta olennaisena tavoitteena tunnistettu muun muassa, että tarvitsemme monipuolisemman elinkeinorakenteen ja kannusteita kestävään kasvuun. Suomeen voisi syntyä enemmän yrityksiä ja myös mikro- ja pk-yritysten kasvun kapeikkoja tulee tunnistaa ja poistaa. Myös mikroyritysten kansainvälistymisaste on meillä merkittävästi matalampi kuin verrokkimaissa. Tarvitaan siis laajempi pohja yrityksiä, jotka voivat ponnistaa kasvuun ja kansainvälisyyteen. Yrittäjyysstrategiassa on nostettu esille myös ratkaisuja, kuten digitaalisen liiketoiminnan vahvistaminen, joka mahdollistaa nopean kasvun ja skaalautumisen myös kaikkein pienimmille yrityksille. Kaupallistamis- ja myyntiosaamisen vahvistaminen sekä kasvua vahvistavat verkostot. Tutkimusten valossa haasteena on muun muassa se, että Suomessa yritysten perustamistiheys jää merkittävästi verrokkimaista. Saamme lukea lehdistä, että suomalaisten startup-yritysten määrä on laskenut. Global Entrepreneurship Monitor-tutkimuksen mukaan epäonnistumisen pelko on kasvanut. Noin puolella Suomen työikäisestä aikuisväestöstä epäonnistumisen pelko estää yrityksen perustamisen. Miehistä 40%, naisista 60%. Tässä on siis myös sukupuolten välinen kuilu. Toiseksi työnantajan mikroyritysten määrä laskee. Työnantajan mikroyritysten kappalemäärä, samoin kuin mikroyritysten työntekijämäärä, ovat laskeneet noin vuosikymmenen ajan. Vain viidennes mikroyrityksistä työllistää yrittäjän lisäksi työntekijöitä. Kolmanneksi, Suomen talouden menestys riippuu viennistä. Suomalaisten mikroyritysten vienti on Euroopan pienten kehittyneiden talouksien alhaisimpia väkilukuun suhteutettuna. Myös positiivisia kehityskulkuja on nähtävissä ruohonjuuritasolla. Esimerkiksi yksinyrittäjien määrä on kaksinkertaistunut 2000-luvulla. Osaamisen hankkiminen toiselta yrittäjältä on joustavaa ja usein mikroyrityksille kannattavaa. Myös kevyt yrittäjyys yleistyy vauhdilla. Matala aloituskynnys sekä tuki laskutukseen ja byrokratian hoitamiseen mahdollistavat nopeat kokeilut oikealla rahalla ja oikeiden asiakkaiden kanssa myös akateemisille yrittäjille. Kasvun johtamiseen keskittyvä tutkimus ja sen tuottamat tunnetut käytännön sovellukset on merkittävissä määrin tuotettu länsimaissa ja ymmärrettävistä syistä niissäkin tutkijoiden intressi on kohdistunut sinne, missä kasvua tapahtuu, esimerkiksi Kaliforniassa sijaitsevaan Piilaaksoon tai muihin kasvukeskuksiin. Kehittyvien talouksien ja myös Pohjoismaiden erityispiirteiden tarkastelu on jäänyt ohuemmaksi. Haasteeksi on osoittautunut se, että kasvun johtamista tukemaan tarkoitetut sovellukset eivät toimi toivotulla tavalla, kun ne tuodaan toiseen liiketoimintaympäristöön ja kulttuuriin. Tutkimusten perusteella onkin selvää, että esimerkiksi Piilaaksossa kerättyyn aineistoon perustuva kasvuvaihemalli onnistuu tuottamaan lisäarvoa suomalaiseen kontekstiin vain tiettyyn rajaan asti. Mikäli kontekstin erityispiirteet pyritään häivyttämään toisaalta, jää lopputulos sitten yleiselle tasolle käytännön hyödyn kannalta etäiseksi universaalimalleiksi. Kasvun johtamista koskevan kontekstiymmärryksen lisääminen mahdollistaa kestävän kasvun rakentamisen erilaisissa konteksteissa. Kontekstin huomioiva tutkimus ottaa nykyistä paremmin huomioon muun muassa yrittäjän, yrityksen ja yritysten erilaisten toimintaympäristöjen erityispiirteet. Sen tuottaminen vaatii jonkun verran rohkeutta,
uteliaisuutta, vahvaa kansainvälistä verkostoitumista ja usein myös jalkatyötä, mutta tarjoaa samalla mahdollisuuden laajentaa ymmärrystämme kasvun johtamisesta tällä monimuotoisella ja kontekstirikkaalla telluksella. Panostamalla kontekstiälykkääseen kasvun tutkimukseen voimmekin rakentaa tietoperustaa, joka mahdollistaa jatkossa nykyistä monimuotoisemman, yhdenvertaisemman ja osallistavamman kasvun niin Piilaaksossa kuin Pohjois-Pohjanmaalla. Arvoisa rouva tutkimusrehtori, hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen. Sitten seuraa humanistisen tiedekunnan professori luento. Humanistinen tiedekunta on saanut uuden professorin informaatiotutkimukseen. Informaatiotutkimus on viestintätiede, jonka tutkimuksen kohteena on ihmisen ja tiedon vuorovaikutus erilaisissa arki- ja työympäristöissä. Meidän informaatiotutkimuksemme on menestynyt erinomaisesti kansainvälisissä tutkimuksen laadun arvioinneissa. Alan merkitys on kasvanut vuosi vuodelta tärkeämmäksi. Digitalisaatio ja tiedon välityksen nopeus ovat vaikuttaneet siihen, että meidän tapamme ja tottumuksemme hankkia ja hyödyntää tietoa ovat muuttuneet. Tiedon kriittinen arviointi kuuluu jokaisen ihmisen taitoihin koululaisista eläkeläisiin. Informaatiotutkimus onkin humanistisen tiedekunnan yksi keskeisistä tutkimus- ja opetusaloista. Tänään professoriluentonsa pitävä professori Noora Hirvonen on syntynyt vuonna 1984. Koulun jälkeen opiskelupaikaksi valikoitui Oulun yliopisto ja informaatiotutkimus. Filosofian maisteriksi hän valmistui vuonna 2010. Motivoitunut opiskelija eteni nopeasti tohtoriopintoihin ja niin hän väitteli filosofian tohtoriksi vuonna 2015. Professori Noora Hirvosen työura on sisältänyt niin suunnittelijan, tuntiopettajan, yliopiston lehtorin kuin tutkijatohtorin tehtäviä. Työpaikkana on ollut oman yliopistomme humanistinen ja lääketieteellinen tiedekunta, mutta myös Åbo Akademi. Hän on nopeasti noussut lupaavasta tutkijan alusta oman alansa merkittäväksi tutkijaksi. Esimerkiksi vuosien 2017-2021 aikana hän julkaisi muun muassa 30 vertaisarvioitua julkaisua yksin ja yhdessä toisten tutkijoiden kanssa. Hänen tutkimuksensa liittyvät erityisesti terveystiedon hankintaan, arviointiin, käyttöön ja luomiseen liittyviin käytäntöihin ja osaamiseen. Hänen tutkimuksensa keskiössä ovat olleet nuoret ja heidän toimintansa arjen informaatioympäristöissä tässä tekoälyteknologioiden suuressa maailmassa. Noora Hirvosen uran kannalta oli merkittävää, että Oulun yliopisto menestyi hyvin Suomen Akatemian rahoittamissa neljänsissä profilaatiohankkeissa. Vuonna 2018 hänelle nimittäin avautui apulaisprofessorin tenurepaikka GENTS-profilaatiohankkeessa, jossa tarkasteltiin ihmisten osaamista, oppimista ja toimintaa digitalisoituvassa ja teknologisoituvassa maailmassa. Syksyllä 2022 alkanut professoritehtävä ei kuitenkaan ole tuohon tenurepaikkaan liittyvä uudelleenarviointi seuraavalle tasolle, vaan informaatiotutkimuksessa oleva ainoa vakituinen professoritehtävä, joka vapautui edellisen professorin eläköityessä. Edeltäjältään professori Maija-Leena Huotarilta Noora Hirvonen oppi täydentävän rahoituksen hakuihin liittyviä hyviä käytänteitä, ja hän on ollut mukana suunnittelemassa ja kirjoittamassa menestyneitä rahoitushakuja. Noora Hirvosen monitieteisestä tutkimusotteesta kertoo se, että hän sai dosentin arvon lääketieteellisestä tiedekunnasta vuonna 2020. Alana on terveysviestintä. Professori
Noora Hirvonen saa voimia kovaa reippautta vaativista harrastuksista, kuntonyrkkeilystä ja heavy-musiikin mukana liikkumisesta muusikkojen keikoilla. Erityisesti metallimusiikin bändi Mercyful Fate ja sen laulaja King Diamond saa professorimme sydämen sykkimään. Rauhallisempaa harrastusta on sitten lukeminen, mikä on odotettuakin informaatiotutkimuksen professorille. Tiedekuntamme iloitsee ja on ylpeä uudesta professoristamme ja hänen saavutuksistaan. Professori Noora Hirvonen, olkaa hyvä. Hyvät kuulijat, tietokäytännöillä tarkoitetaan niitä moninaisia tapoja, joilla me ihmiset toimimme informaation ja tiedon kanssa. Hankimme, arvioimme, arvotamme, järjestämme, luomme ja jaamme informaatiota ja tietoa, ja myös vältämme, piilotamme, vääristelemme ja tuhoamme sitä. Tietokäytäntöjä tutkivan näkökulmasta nämä käytännöt ovat osa lähes kaikkea ihmisenä olemista. Ne määrittävät monin tavoin yhteiskuntien, instituutioiden ja organisaatioiden toimintaa, ihmisten välistä vuorovaikutusta ja ajatteluamme. Organisaatioissa tietokäytäntöjä ohjataan erilaisilla formaaleilla toimintaohjeilla ja säännöillä, jotka määrittävät sopivia tiedon kanssa toimimisen tapoja. Esimerkiksi sitä, millaista informaatiota tuodaan julki ja millaista salataan, tai sitä, mitä dokumentoidaan ja miten. Tietokäytäntöjämme ohjataan myös lainsäädännön ja muun sääntelyn avulla. Oma tutkimukseni kohdistuu erityisesti arkisiin tietokäytäntöihin, joiden tarkastelussa huomio ei kiinnity niinkään käytäntöjä määritteleviin formaaleihin, sääntöihin, vaan pikemminkin ihmisten rutiininomaisiin ja tilanteisesti rakentuviin tapoihin toimia tiedon kanssa osana jokapäiväistä elämää. Selaillessamme sosiaalista mediaa, järjestäessämme valokuvia, jutellessamme ystävän kanssa, etsiessämme reittiä uuteen paikkaan, kirjoittaessamme viestiä tai kyseenalaistaessamme jotakin meille sanottua, toteutamme ja uudennamme erilaisia arjen tietokäytäntöjä. Mutta mikä saa meidät toimimaan juuri tietyllä tavalla? Tätä arkista toimintaa voidaan selittää monin eri tavoin. Esimerkiksi yksilön psykologisiin prosessoihin keskittyvän tutkimuksen näkökulmasta voi olla kiinnostavaa kysyä, mistä yksilön tiedon tarpeet kumpuavat ja millaiset motiivit tai psykologiset tarpeet ohjaavat häntä toimimaan tiedon kanssa juuri tietyllä tavalla. Tällaista tutkimusta tehdään tietokäyttäytymisen tutkimuksen piirissä. Tietokäytäntöjen näkökulma on kulttuurinen ja sosiaalinen. Tästä näkökulmasta on kiinnostavaa kysyä, millaisia tietyn yhteisön ja kulttuurin tietokäytännöt ovat, miksi ne ovat juuri sellaisia, ja millaista toimintaa ja ajattelua ne mahdollistavat ja rajoittavat. Käytäntöteoreettinen lähestymistapa ohjaa huomioimaan käytäntöjen toteuttamiseen tarvittavat materiaaliset tekijät, käytäntöjen merkityksen sekä käytäntöjä toteuttavien ihmisten taidot ja kyvyt. Jos jokin näistä elementeistä puuttuu, käytäntö hajoaa. Tietokäytäntöjen tarkastelussa materiaalisista tekijöistä erilaiset informaatioteknologiat ovat erityisen merkityksellisessä asemassa, sillä ne mahdollistavat informaation, ideoiden ja merkityksien siirtymisen yhdestä ajasta ja paikasta toiseen aikaan ja paikkaan. Ja mahdollistavat ja rajoittavat samalla tietoon liittyvää toimintaa. Laajasti ymmärrettynä informaatioteknologioita eivät ole ainoastaan digitaaliset tieto- ja viestintäteknologiat, vaan esimerkiksi painettu kirja toimii informaation säilyttämisen ja välittämisen välineenä, ja siten voidaan ymmärtää informaatioteknologiaa. Tietokäytäntöjen tutkimuksessa teknologioita ei tavallisesti tarkastella itsessään, vaan ne asettuvat välineelliseen asemaan ja osaksi tiettyä kontekstia ja käytäntöä. Teknologiset innovaatiot toimivat usein katalyyttinä uusien tietokäytäntöjen muodostumiselle. Sanomalehti kuuluu yhä harvemman aamiaispöytään, kun ajankohtaisten asioiden seuraamisen keinot ovat saaneet uusia muotoja. Sanomalehden vaihtuminen älypuhelimeen ei ole ainoastaan tekninen muutos. Tiedon tuottamisen demokratisoituneet käytännöt
ovat horjuttaneet perinteisten medioiden roolia portinvartijoina, aiheuttaen valtavia seurannaisvaikutuksia. Tällä hetkellä todistamme muutoksia, joita tekoälyteknologioiden kehitys tuo arkielämäämme. Arjen tietokäytäntöjen näkökulmasta huomio kohdistuu nyt erityisesti tiedon tuottamisen ja informaatiovirtojen seulomisen ja suodattamisen tapojen automatisointiin ja siihen, millaisten käytäntöjen osaksi uudet teknologiset työkalut asettuvat ja millaisia ovat muutosten seuraukset. Yhdessä kollegojeni kanssa tutkimme arjen tietokäytäntöjä erityisesti nuorten ihmisten näkökulmasta ja keskittyen informaatioteknologioiden rooliin käytäntöjen muovaajina ja mahdollistajina. Tällä hetkellä huomiomme kohteena on se, miten tekoälyä hyödyntävät teknologiat ovat tulleet osaksi suomalaisten nuorten arjen tietokäytäntöjä ja millaista toimintaa ja ajattelua ne samalla mahdollistavat ja rajoittavat. Tietokäytäntöjä tutkiessamme emme pyri ainoastaan kuvailemaan kehittyviä käytäntöjä, vaan osoittamaan, mitä käytännöt merkitsevät, mitä ne edellyttävät materiaalisesti ja ihmisten taitojen ja kykyjen näkökulmasta. Arkisten käytäntöjen tutkiminen voi vaikuttaa yksinkertaiselta, sillä ne ovat osa meistä jokaisen elämää. Juuri tämä kuitenkin tekee näistä käytännöistä vaikeasti tutkittavia. Arkiset asiat muuttuvat usein itsestäänselviksi ja näkymättömiksi, myös tutkijalle. Siksi arkista toimintaa on usein pyrittävä katsomaan ulkopuolisen silmin. Arjen käytännöt voivat tulla näkyväksi myös silloin, kun infrastruktuuri tai rutiinit hajoavat, jos toimintaamme tai oikeuksiamme rajoitetaan, tai jos pääsemme kokemaan toisen kulttuurin käytäntöä. Arjen tutkimiseen tarvitaan monipuolisia menetelmiä, jotka pyrkivät tekemään näkymätöntä näkyväksi ja tavallista oudoksi. Kollegojeni kanssa olemme tutkineet tietokäytäntöjä, ihmisten toimintaa ja toimintaympäristöjä, sekä teknologioita ja niiden käyttöä havainnoiden, ihmisiä haastatellen ja yhdessä ihmisten kanssa ottamalla heidät mukaan arjen käytäntöjen tutkimiseen. Tällä hetkellä toteutamme tutkimusta kanssatutkimuksen keinoin. Kanssatutkimuksessa tutkimustietoa tuotetaan yhdessä ihmisten kanssa huomioiden heidän intressinsä ja asiantuntemuksensa suhteessa omaan elämäänsä. Tietokäytäntöjä tutkiessamme etsimme selitystä ihmisten toiminnalle siitä, millaiset materiaaliset, yhteisölliset ja kulttuuriset tekijät toimintaa ohjaavat. Fyysiset tilat, erilaiset työkalut ja teknologiat, sosiaaliset roolit ja normit, suhteemme muihin ihmisiin, tavat ja uskomukset, joita olemme elämämme varrella omaksuneet, ohjaavat meitä toimimaan tietyllä tavalla. Samalla käytäntöjen tutkimus tunnistaa yksilön mahdollisuudet vaikuttaa omiin olosuhteisiinsa. Tutkimuksessamme olemme tunnistaneet tapoja, joilla ihmiset pyrkivät ottamaan määräysvaltaa suhteessa omaan informaatioympäristöönsä, esimerkiksi uudenlaisten informaation piilottamisen, arvioinnin ja seulomisen käytäntöjen avulla. Samaan aikaan informaatiovirtojen portinvartijoina toimivat, tekoälyä hyödyntävät, sosiaalisen median alustat, hakukoneet ja suoratoistopalvelut personoivat ja muovaavat informaatiosisältöjä tavoilla, jotka näyttävät ohjaavan käyttäjiään kohti passiivisempia tietokäytäntöjä. Toimijuus ei käytäntöjen tutkimuksen näkökulmasta ole ainoastaan yksilön asia, vaan syntyy sekin suhteessa sosiokulttuuriseen ympäristöön. Tutkimuksessamme keskeisenä tavoitteena onkin lisätä ihmisten toimijuuden mahdollisuuksia suhteessa omaan informaatioympäristöönsä, muun muassa media- ja informaatiolukutaitoa edistämällä, ja myös tutkimuksen tekemisen käytännöissä kutsumalla ihmiset mukaan yhteiseen tiedon tuottamiseen. Tietokäytäntöjen tutkiminen on merkityksellistä, sillä se, millaisia mahdollisuuksia meillä on toimia informaatio ja tiedon kanssa, ohjaa tapaa, jolla ymmärrämme ympäröivää maailmaa, itseämme ja toisiamme. Siten näillä tavallisilla arkisilla käytännöillä on valtavat vaikutukset yksilöiden elämään ja yhteiskuntien toimintaan. Käytännössä tästä ymmärryksestä on hyötyä esimerkiksi silloin, kun haluamme varmistaa, että tietty informaatio tavoittaa mahdollisimman monen, tai toisaalta estää tiedon kulkua vaikkapa ihmisten yksityisyyden suojaamiseksi. Parempi ymmärrys tietokäytännöistä ja niitä määrittävistä seikoista auttaa lisäämään tietoisuutta siitä,
mikä mahdollistaa tai estää tiedon kanssa toimimista erilaisissa tilanteissa ja lisäämään siten myös toisin toimimisen mahdollisuuksia. Kiitos. Arvoisa tutkimusrehtori, hyvät professorikollegat, hyvät kuulijat, hyvät naiset ja herrat. Esittelen teille nyt kauppakorkeakoulun uuden liiketoimintaetiikan professorin José Carlos García Rosellin. Hän on syntynyt ja käynyt koulunsa Venezuelassa. Hän on kasvanut yrittäjäperheessä ja saanut sitä kautta hyvin vahvan kontaktipinnan kaupalliseen alaan ja liiketoimintaan, joka on sitten näkynyt kaikessa hänen toiminnassaan. Hän on suorittanut maisterintutkinnon maatalousekonomia alalta Universität für Bodenkulturissa Viinissä Itävallassa ja lisensiaatin tutkinnon Oulun yliopistossa. Ja sitten hän on väitellyt Lapin yliopistossa vuonna 2013. Oulun ja Lapin yliopistojen lisäksi García Rosell on työskennellyt Lapin ammattikorkeakoulussa,
maatalouden tutkimuslaitoksessa MTT:ssä sekä Universität für Bodenkultur Wienissä. Nyt aloittamaansa Oulun yliopiston professuuriin hän siirtyi Lapin yliopistosta. Tutkimustyössään Garcia Rosell on keskittynyt erityisesti matkailun eettisiin kysymyksiin. Hyötyeläinten ja ihmisten suhteeseen matkailussa, vastuulliseen markkinointiin ja ylipäätänkin yhteiskuntavastuun ja etiikan väliseen suhteeseen. Tutkimuksensa kautta hän on rakentanut laajat kansainväliset verkostot ja hän on kysytty luennoitsija eri maiden yliopistoissa. Hän toimii aktiivisesti useissa liiketoiminnan etiikan verkostoissa, muun muassa Eben Suomi ry:n hallituksessa, joka on osa kansainvälistä vastuullisuuden ja etiikan tutkijoiden yhteisöä. Tutkimus- ja opetustyönsä ohella professori Garcia Rosell toimii muun muassa Green Key Finlandissa, joka ylläpitää matkailun vastuullisuusohjelmaa. Ja tämä yhteisö myöntää sertifikaatteja erityisesti eettisesti toimiville matkailualan yrityksille. Sertifikaatin kriteeristö perustuu YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin ja sisältää vaatimuksia liittyen ympäristökuormituksen pienentämiseen, sosiaalisten hyötyjen lisäämiseen ja paikallistalouden tukemiseen. Pohjimmiltaan Garcia Rosellin tutkimuksessa eettisten kysymysten käsittely palautuu yhteisöjen olemassaolon tärkeimpään ytimeen. Epäeettiseksi koetulla toiminnalla on harvoin kestävää tulevaisuutta. Garcia Rosellin tutkimusta ja yhteiskunnallista toimintaa tarkasteltaessa saa sen vaikutelman, että eettiset valinnat näyttäytyvät hänen tutkimuksessaan ennen kaikkea käytännön toiminnan kautta. Empiirisenä kysymyksenä hän tarkastelee, mitä yritykset ja yhteisöt ja ennen kaikkea näiden jäsenet tekevät silloin, kun he sanovat toimivansa eettisesti tai tekemänsä eettisiä valintoja. Vahvasta käytännönläheisestä otteesta ja aiheen yhteiskunnallisesta relevanssista kertoo paikallisen oululaisen elinkeinoelämän kiinnostus tämän professorin alaa kohtaan. Oulun yliopiston ja Oulun yliopiston kauppakorkeakoulun puolesta kiitänkin tässä yhteydessä erityisesti Oulun kauppaklubin säätiötä tämän professuurin mahdollistamisesta. Professori Garcia Rosell, olkaa hyvä. Ladies and gentlemen, distinguished rector, deans, colleagues, members of the audience. The term business ethics has been considered an oxymoron, like water and oil, or opposing poles. Business is often associated with hard values, while ethics is associated with soft values. But is this viewpoint justified? After all, the foundation of business relationship rest upon pillars of trust, honesty, reliability. Fortunately, the foundation of business relationship, this debate belongs to the past, where justifying the need of business ethics within organizations was a common discussion. Today, business ethics stands as a well-established field, recognized for its role in promoting ethical practices in organizations. There are several academic journals and hundreds of books dedicated to business ethics. And professorships like the one I currently hold have been established in business schools around the world. Moreover, there is a growing interest in ethics within the business community. We live in what I like to call the age of responsibility, where concepts such as social responsibility, responsible management, and sustainable business, among others, have become fundamental components of any business strategy. Recent EU regulations such as the Greenwashing and Corporate Sustainability Directive are also an example of this. In the age of responsibility, the importance of ethics cannot be neglected. While some may advocate for a focus only on responsibility
excluding ethics from the conversation, I argue that ethics is more crucial than ever. Undeniable, integrating ethics into organizational practices can make strategic planning and decision-making more complex. However, in a world characterized by complexity in terms of social, ecological, political, and economic challenges, omitting ethics from the responsibility debate would be like attempting to cover the sun with one's finger. Neglecting ethics would only add to the already difficult task organizations faced in navigating the complexities of our times. Business ethics is about the application of moral philosophy to a business context. Its focus lies in explaining the reasons behind ethical and unethical behavior, while also offering normative ethical approaches to evaluate and justify the ethicality of business practices and decision-making. Three major normative theoretical perspectives have shaped business ethics as we know it today: teleology, such as utilitarianism; deontology, including ethic of duty, ethic of rights; and virtue ethics. These approaches challenge the assumption of a singular ethics, suggesting instead that there are different perspectives on ethics. Hence, organizations have a range of ethical viewpoints available to them when making judgments and evaluating their actions. Consider the case of Lex Nokia, a piece of legislation that sparked debates surrounding the balance between employee privacy and employer surveillance of electronic communication. Critics view the law as a breach of employees' privacy, aligning with an ethic of rights, which regarded the law as unethical. However, proponents argue that surveillance was essential to protect Finnish companies' interest and maintain the competitiveness of Finland in the global market. They justify the law through utilitarian principles, balancing the harm caused to some employees' privacy violation against the benefits to Finnish society. Despite its acceptance, a few companies apply Lex Nokia, leading to its eventual removal. In the age of responsibility, it's crucial to differentiate between the legal and ethical obligations of business organizations, as illustrated by Professor Archie Carroll in his famous social responsibility model. While legal responsibilities are required by society and compulsory, ethical responsibilities refer to voluntary actions expected by society. To understand these societal expectations and the reasons behind them, ethical theory becomes essential. It's crucial to recognize that ethics and the law are not the same. Simply complying with legal norms and tax regulations, while commendable, is not enough to declare an organization as responsible. The example of Lex Nokia underlines this point, highlighting that responsibility in today's market extends beyond legal compliance to meeting societal ethical expectations. Also consider the case of animal testing in the cosmetic industry, once legal in the European Union. Companies giving up such practices despite being legal were praised as responsible organizations. This also leads us to the role of ethics in helping us understand why responsibility is perceived differently by different stakeholders. Take, for instance, debates surrounding the sustainability of a forest in Finnish Lapland. From the perspective of a paper mill, the forest is viewed as a valuable resource to be used through sustainable logging practices, an illustration of utilitarian thinking, where nature serves as an instrument for fulfilling human needs. On the other hand, an environmental organization regards the forest as an ecosystem supporting a rich biodiversity of plants and animals, advocating for its preservation. This position reflects an ethic of rights perspective, emphasizing nature's intrinsic value independent of human utility. Although both organizations talk about the same forest,
their approaches to responsible action toward it differ significantly. Beyond its role in assessing actions and helping understand the diverse interpretation of responsibility in society, ethics also serve as a means for fostering critical reflexivity within organizations and the business classroom. Critical reflexivity involves recognizing ourselves and our actions in relation to others. Engaging in ethical deliberation can trigger reflexivity, encouraging individuals to question assumptions and make sense of the responsibilities of business in society. In the age of responsibility, we need reflexivity to develop more ethical ways of organizing and relating to each other. Through research, I have investigated how experiential learning, the use of technology, and the inclusion of animals in teaching can be used to promote ethical deliberation and thus critical reflexivity in business ethics education. Ethics as a means for reflexivity helps us navigate complex ethical dilemmas. It provides an opportunity for expressing doubt and questioning established norms and dominant narrative in business and society. Although business ethics is a well-established discipline, there remains room for further development. Traditionally, the focus has been on rights, duties, pain, and pleasure. Yet aspects like relationships, empathy, emotions, and care remain underexplored. Incorporating ethical theories such as ethics of care, postmodern ethics, and relational ethics, among others, could address these gaps. Moreover, while business ethics has mainly drawn from Western philosophical traditions, there is value in exploring non-Western philosophies like Confucianism and Hinduism to broaden perspective. Just to give an example, despite touching on animal rights and environmental concerns, business ethics has mainly remained anthropocentric, neglecting the ethical consideration of animals, nature, and other non-human entities. There is a growing need for non-anthropocentric ethical frameworks between business ethics, which should extend beyond living beings to include technology. The digitalization of society has introduced new ethical challenges, especially in areas like the use of artificial intelligence and robotics. Addressing these issues is essential for fostering ethical relationships among humans, animals, nature, and the planet. I have started addressing some of these questions through research focusing on animals in organizations. Together with colleagues, we have studied animals as stakeholders and the role of human-animal relations in triggering animal welfare activism in small tourism companies. To that end, we have adopted a non-anthropocentric ethics of care perspective, which allow us to show how emotions, empathy, and relationships between human and animals working in husky kennels contribute to ethical deliberation and activism in the tourism industry. By embracing a non-anthropocentric ethical perspective that emphasizes care relationships, we've gained new insights into the notion of responsibility between a service industry heavily dependent on natural environment and animal work. This is just one example of the new avenues that business ethics can take in the future, contributing to a more responsible marketplace and just society for both humans and non-humans. Hyvät kuulijat, esittelen teille nyt Kauppakorkeakoulun uuden
rahoitustaloustieteen professorin Juha-Pekka Junttilan. Hän on syntynyt ja käynyt koulunsa Limingassa, suorittanut kauppatieteen maisteri ja lisensiaatin tutkinnot Tampereen yliopistossa, jatko-opintoja Warwickissa Englannissa ja väitellyt Oulun yliopistossa vuonna 1999. Oulun ja Tampereen yliopistojen lisäksi professori Junttila on työskennellyt Suomen Pankissa sekä Vaasan ja Jyväskylän yliopistoissa. Näissä edellä mainitussa yliopistossa hän on osallistunut myös yliopistohallintoon laitosjohtajana ja dekaanina. Nyt aloittamaansa Oulun yliopiston professuuriin hän siirtyi Jyväskylän yliopiston professorin tehtävästä. Tutkimustyössään professori Junttila on keskittynyt makrotalouden ja rahoituksen kysymyksiin, varsinkin arvopaperimarkkinoiden toiminnan näkökulmasta. Makrotalous, vaikkakin saattaa kuulostaa monesta kuulijasta abstraktilta, vaikuttaa kuitenkin meidän jokapäiväisessä elämässämme hyvin voimakkaasti. Esimerkiksi tällä hetkellä inflaation muodossa. Inflaation ymmärtäminen onkin yksi esimerkki makrotalouden keskeisistä tärkeistä kysymyksistä, ja tätäkin asiaa professori Junttila on tutkinut. Olemme viime aikoina köyhtyneet reaalisesti, ja monia meistä kiinnostaa, mitä mekanismeja tähän liittyy. Näin ollen tällaista tutkimusta voi pitää erinomaisen tärkeänä ja myöskin käytännön kannalta relevanttina. Viime aikoina professori Junttila on keskittynyt erityisesti kestävän rahoituksen ja vastuullisen talouspolitiikan teemoihin. Miten rahoitusjärjestelmällä voidaan tukea tai edesauttaa vihreää siirtymää? Se on mahdollisesti yksi meidän tulevaisuuden hyvinvointimme suuria kysymyksiä. Junttila on uransa varrella opettanut laajasti makrotaloustiedettä, ekonometriaa ja pankkitoimintaa. Osuustoiminnallinen rahoitus ja pankkitoiminta ovatkin olleet hänen keskeisiä kiinnostuksen kohteitaan. Hän on toiminut osuuspankkiryhmän hallinnossa eri tehtävissä yli 20 vuotta, hallintoneuvoston jäsenenä, paikallisosuuspankin hallituksen jäsenenä ja myös hallituksen puheenjohtajana. Ja nyt viimeiset 5 vuotta osuuspankkiryhmän tutkimussäätiön tieteellisessä toimikunnassa. Tämä korkeatasoisen tutkimuksen ja käytännön osuustoiminta-ajattelun yhteys on näkynyt hyvin myönteisellä tavalla hänen toiminnassaan. Hän on hyvin pidetty opettaja ja meritoitunut väitöskirjeen ohjaaja. Hänen tutkimuksensa yhteiskunnallisesta relevanssista kertovat tätä positiota varten saadut lahjoitukset osuuskunnallisilta toimijoilta. Oulun yliopiston ja kauppakorkeakoulun puolesta käytänkin tämän tilaisuuden kiittääkseni erityisesti Oulun osuuspankkia, joka on nykyisin vuoden alusta Pohjola osuuspankki, Lähi-Tapiola Pohjoista sekä osuuskunta Arinaa tämän professuurin tukemisesta. Professori Junttila, olkaa hyvä. Arvoisa vararehtori ja dekaanit, arvostat kutsuvieraat, hyvät kollegat, ystävät ja muu yleisö. Keskuspankin digiraha on erittäin ajankohtainen aihe, jota kohtaan on esitetty paljon näkemyksiä sekä sen puolesta että sitä vastaan niin taloustieteilijöiden keskuudessa kuin muillakin tahoilla. Tässä luonnossani haluan valottaa teille keskuspankin digirahan käsitettä, sen tarpeellisuuden taustatekijöitä tutkimuksellisesti ja sen lanseeraukseen liittyvää tämän hetken tilannetta eri keskuspankkeissa. Yritän avata tätä hankalahkolta vaikuttavaa, teknisestikin haastavaa uutta rahataloudellista kehitysaskelta niin kuluttajiin ja yrityksiin kuin pankkisektoriinkin sen mahdollisesti aiheuttamien vaikutusten kautta. Kaikki krypto-, digi- ja virtuaalivaluutat ovat hajautettujen rahoitusjärjestelmien ehkä kansanläheisin muoto saavutettavuutensa ansiosta. Ja siten niiden ajatellaan lisäävän myös rahoitusmarkkinoille osallistumisen mahdollisuutta globaalisti. Akateemisissa tutkimuksissakin ne ovat nousseet kirkkaampaan valokeilaan viime vuosina, kun vakavasti otettavat rahoitus- ja valuuttamarkkinatutkijat ja ekonomistit ovat alkaneet tehdä tutkimusta, jota julkaistaan kiihtyvällä tahdilla myös kovatasoisimmissa alan lehdissä.
Kaikki alkavat ymmärtää, mistä puhutaan, kun tarinoidaan bitcoineista, ethereumista tai vaikkapa vakavaluutta tetheristä. Tuhannet kryptovaluutat ovat globaaleilla markkinoilla toimivien kryptopörssien ja välittäjien kautta nykyään kaikkien saatavilla. Koska yksikään kryptovaluutta ei ole vielä saavuttanut globaalisti sitä asemaa, joka keskuspankkien liikkeeseen laskemilla perinteisillä niin sanotulla fiat-valuutoilla on, sen paremmin vaihdonvälineenä, laskentayksikkönä kuin arvostuksen mittanakaan, eli nobelistimme Bengt Holmströmin lanseeraaman No Questions Asked -arvon mukaisena valuuttana, on esimerkiksi niiden arvonmäärityksestä pakko puhua suhteessa siihen, mikä on niiden fundamentti, eli perusarvo, vai onko sitä ollenkaan. Lyhyesti sanottuna, yhdelläkään yksityisesti liikkeeseen lasketulla krypto- tai digivaluutalla ei ole fundamenttiperusteista arvonmääritysmallia tai kehikkoa vielä olemassa. Niiden arvot eivät siten perustu esimerkiksi maiden väliseen kaupankäyntiin tai liikkeeseen laskijoiden kannattavuuteen perustuvaan osingon tai muun tuoton maksukykyyn tai muiden sijoituskohteiden, kuten korkoinstrumenttien hinnoitteluun tai tuottoeroihin. Kaikki kryptot noteerataan edelleenkin siis keskuspankkien liikkeeseen laskemissa perinteisissä eli fiat-valuutoissa. Useimmiten USA-dollareissa, muutama jo euroina ja esimerkiksi Japanin jeneinäkin. Lisäksi vähempimerkityksellisiä kryptoja noteerataan nykyään myös bitcoineissa, koska suurin usko liittyy edelleen nimenomaan bitcoinin läpilyöntiin laajemminkin laillisesti hyväksyttynä maksuvälineenä, minkä takia se on myös ylivoimaisesti eniten vaihdettu kryptovaluutta ainakin tällä hetkellä. Keskuspankin digivaluuttaa englanniksi Central Bank Digital Currency, CBDC, koskeva tutkimus- ja kehitystyö pohjautuu näkemykseen siitä, että keskuspankin on välttämätöntä tuoda markkinoille uusi perinteistä käteistä rahaa digitaalisessa muodossa vastaava muoto keskuspankkirahasta, koska muutoin yksityiset tai yhteisömuotoiset, erityisesti hajautetut digivaluutat saattaisivat varastaa keskuspankkien liikkeeseen laskemalta viralliselta rahalta sen virallisen maksuvälineen aseman. Jos näin pääsisi käymään, ennen pitkään vaarantuisi myös keskuspankin mahdollisuus ja kyky harjoittaa tehokasta rahapolitiikkaa kokonaistalouden vaihtelun minimoimiseksi erityisesti korkomarkkinoiden kautta. Sillä taas olisi todennäköisesti suuria vaikutuksia myös koko rahoitusjärjestelmän uskottavuuteen. Yksityiset kryptot ja digivaluutat eivät kuitenkaan edelleenkään siis ole saavuttaneet globaalisti aivan kaikkien taloudellisten toimijoiden hyväksymän maksuvälineen asemaa. Niitä pidetään edelleenkin lähinnä hyvin riskisinä, vaihtoehtoisena sijoituskohteena, ylisuuria tuottoja etsiville riskihaluisille sijoittajille. Siksi keskuspankkien käynnistämissä digirahaprojekteissa on keskitytty nyt CBDC:n lanseeraukseen nimenomaan uutena digitaalisen maksamisen muotona, joka on helppo, nopea, luotettava, riskitön ja ennen kaikkea kaikkien hyväksymä maksamisen väline. Periaatteessahan yksinkertaistettuna keskuspankin digirahan käyttöönotto tarkoittaa siis sitä, että kun aikaisemmin pääsääntöisesti vain pankkijärjestelmään kuuluvilla tai niihin rinnastettavilla instituutioilla on ollut tili keskuspankissa, nyt jokaiselle yksityishenkilölle ja yrityksellekin tulee mahdollisuus, mutta ei siis pakkoa, avata oma henkilökohtainen sähköinen tili tai lompakko keskuspankissa. Ehkä parhaiten rivikansalainen ymmärtää käytännössä tämän toiminnon periaatteen, jos hän on joskus käyttänyt tai kokeillut esimerkiksi PayPal-maksuja. Periaate on sama, eli CBDC-tilille tai sähköiseen lompakkoon voi saada ja sieltä voi maksaa maksuja, mutta yksityisen PayPalin tilalla toteuttajatahona on siis julkinen taho eli keskuspankki. Vähittäismuotoinen CBDC pitää sisällään monia mahdollisuuksia, mutta myös joitakin uhkia. Se voisi periaatteessa mahdollistaa paremman rahapolitiikan välittymisen, kun keskuspankilla olisi sen myötä suorempi yhteys myös varsinaiseen tuotannolliseen toimintaan, mahdollisesti myös sen rahoittajana, eli yrityksiin ja myös kotitalouksiin. CBDC voisi myös nopeuttaa maksujen välitystoimintaa ja vähentää transaktiokustannuksia. Se saattaisi olla myös turvallisempi kuin käteinen raha. Kuluttajien näkökulmasta yksi tärkeimmistä CBDC:n ominaisuuksista on, että se tarjoaisi uudenlaisen maksutavan, joka olisi yleisen liikkeeseen laskun myötä aidosti kaikkien markkinatoimijoiden myös hyväksyttävä vaihdon välineeksi. Se olisi helppo käyttää älypuhelimella tai muulla laitteella.
Yritykset voisivat hyötyä CBDC:stä nopeampien ja edullisempien maksujen ansiosta, koskien erityisesti kansainvälistä kauppaa ja rahansiirtoja. On selvää, että sektori, jonka toimintaan ja tulevaisuuteen CBDC:n käyttöönotto eniten vaikuttaa, on perinteinen vähittäispankkisektori. Pankit ovat jossain määrin huolissaan mahdollisista talletusten siirtymistä keskuspankin digirahaan. Siten yksi olennaisimmista päätöksistä, joka jokaisen keskuspankin on tehtävä sen siirtyessä digirahaan, on niin sanottu remuneraatiopäätös. Eli päätös siitä, maksetaanko yleisön CBDC-talletukselle korkoa tai muuta sen luonteista korvausta, ja miten tämä kyseinen korko määräytyy suhteessa vähittäispankin talletuskorkoon. Tämä on itse asiassa koko rahoitusjärjestelmän vakauden kannalta olennaisin asia, koska lähtökohtaisesti olisi nurinkurinen tilanne, jos valtion tukemana keskuspankki tulisi yksityisen pankkisektorin talletusmarkkinoille toimimaan kilpailijana olemassa olevalle pankkitoiminnalle yleisön suhteen. Tällä hetkellä keskuspankit ovat luvanneet pidättäytyä CBDC:n remuneraatiosta, mutta akateemiset tutkijat suhtautuvat tähän lupaukseen jossain määrin kriittisesti, koska se vie toisaalta pois keskuspankilta myös yhden mahdollisuuden harjoittaa tehokkaammin rahapolitiikkaa CBDC-perusteisesti korkoaseen avulla. Akateemisen maailman epäusko keskuspankkien lupauksia kohtaan on siinä mielessä perusteltua, että eihän meidän ennen globaalia rahoituskriisiä vallinneiden oppikirjanäkemysten mukaan olisi kuulunut koskaan kokea negatiivisia nimelliskorkojakaan rahamarkkinoilla. Mutta toisin kävi, kun tilanne kärjistyi odottamattomasti ja globaalisti. CBDC:n tärkeimmäksi funktioksi voidaan hyvällä syyllä nostaa siis sen kyky toimia kaikkien hyväksymänä, turvallisena, edullisena ja nopeana maksuvälineenä joka päässä kaupankäynnissä. Suuren yleisön siihen kohdistaman kiinnostuksen kannalta on olennaista se, kuinka paljon CBDC muistuttaa perinteistä käteistä, jolloin hallussapitäjän anonymiteetti on tärkeä asia, ja toisaalta kuinka paljon CBDC muistuttaa talletuksen luonteista sijoituskohdetta, jolloin turvallisuus on tärkeä ominaisuus. Valinta on todennäköisesti tehtävä näiden ääripäiden välisenä sekamuotona. Joka tapauksessa kumpikin muoto on keskuspankin taseessa vastattavissa, eli keskuspankki vastaa muodosta riippumatta digivaluutan liikkeeseen laskusta ja sen laillisuudesta. Ongelmana erityisesti liikepankkisektorin näkökulmasta CBDC-lanseeraamisessa on siis se, että jos se on liikaa talletustyyppinen sijoitusmahdollisuus, se voisi olla voimakkaasti rahoituksen välitysjärjestelmän stabiilisuutta heikentävä tekijä. Eli pankeille se olisi vähän kuin kryptoniittion teräsmiehelle. Tämänhetkinen tilanne keskuspankin digirahan liikkeeseen laskussa on kolmen globaalisti tärkeimmän keskuspankin kohdalla seuraava. Yhdysvaltain keskuspankki eli Federal Reserve on aloittanut CBDC-tutkimukset, mutta virallista päätöstä ei ole vielä tehty, ja aivan viimeaikaisten tietojen perusteella projektissa on ilmaantunut viiveitä, erityisesti sääntelyn ja myös teknisen toteutuksen hitaan etenemisen osalta. Euroopan keskuspankki on myös tutkinut CBDC-mahdollisuuksia hyvin intensiivisesti jo vuosia, ja marraskuussa 2023 aloitettiin sen käyttöönotossa valmistautumisvaihe, jonka aikana muotoillaan lopulliset perusteet digieuron käyttöönotolle. Siihen kuuluu muun muassa sääntelyyn liittyvien määräysten ja kehikoiden lopullinen laatiminen ja vahvistaminen ja teknisten toteutusratkaisujen toteuttajien valinta sekä toteutusalustan että muun infrastruktuurin suhteen. Tähän vaiheeseen kuuluu myös testausvaihe ja kokeiluvaihe, jossa kerätään sekä käyttäjäkokemuksia että seurataan sitä, miten digieuro toteuttaa eurosysteemille asetettuja yleisiä vaatimuksia, esimerkiksi rahoitusvakauden suhteen. Tarkkaa aikataulua näihin viimeisiin vaiheisiin siirtymistä ei ole kuitenkaan vielä vahvistettu. Kiinan keskuspankki, eli People's Bank of China, on selkeä edelläkävijä CBDC:ssä. Se on jo testannut keskuspankin digirahaa useissa kaupungeissa, eri provinsseissa, ja erityisesti viime vuoden aikana on tapahtunut käytännön edistystä useilla tavoilla. Sähköistä juania on testattu muun muassa palkanmaksuun valtion työntekijöille. Heinäkuussa 2023 Bank of China, China Telecom ja China Unicom ilmoittivat SIM-korttipohjaisten digitaalisen juanin lompakoiden avaamisesta, joiden avulla maksuja voidaan tehdä lähimaksutyyppisesti. Viime lokakuussa digitaalista juania käytettiin ensimmäisen kerran kansainvälisessä öljykaupassa selvitysvaluuttana PetroChina-yhtiön toimesta. Tällä hetkellä jo myös yksityiset henkilöt ja yksittäiset yritykset voivat avata
henkilökohtaisia juonlompakoita, joissa on maksujen siirtojen saldoon asetettuja henkilökohtaisia limittejä. Lompakoita on niin sanotussa pehmeässä ja kovassa muodossa, josta pehmeät perustuu mobiilimaksusovelluksiin ja kovat lompakot korttimuotoisiin maksuvälineisiin, puettaviin sovelluksiin ja muun muassa esineiden internettiin. On selvää, että mikäli länsimaat haluavat pysyä tässä kehityksessä mukana, on niiden oltava valmiita vastaavanlaisten teknisten toteutusten nopeaan yleistymiseen. Keskuspankkien digiraha on monimutkainen rahataloudellinen kehitysvaihe, jonka käyttöönotto vaatii huolellista harkintaa. Se voi muuttaa taloutta, rahoitusjärjestelmää merkittävästi, ja on selvää, että yksikään globaalilla tasolla merkityksellinen talous tai se keskuspankki ei ole vielä täysin valmistautunut keskuspankin digirahan täysimittaisen käyttöönottoon yhdessä yössä. Kiinan viitoittamalta polulta ei näkemykseni mukaan ole meillä länsimaassa kuitenkaan varaa poiketa ainakaan kovin paljon, eikä varsinkaan kovin pitkään. USA:n keskuspankki on jostain syystä päättänyt suhtautua asiaan negatiivisemmin kuin esimerkiksi Euroopan ja Ruotsin keskuspankit, mutta ehkä myös USA:n keskuspankki muuttaa suhtautumista, jos sen dollarin saavuttamaan maailmanmarkkinoiden tärkeimmän viite- ja reservivaluutan status alkaa horjua muiden maiden digivaluuttojen noustessa vahvasti parrasvaloihin. On selvää, että CBDC tulee piankin jossain määrin käyttöön useissa maissa muodossa tai toisessa. Siksi myös riippumatonta akateemista tutkimusta sen käyttöönoton vaikutuksista tarvitaan koko ajan lisää ja mahdollisimman nopeasti. Kiitos.